Yo, monologa ilme elasi nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuteen video pari tai video ajan on, että Facebook on huunannut koko päivä synttäni onnettunut viestejä. Joo, näin on. Näin se vaan se on huunannut koko ajan. Ei edes ollut taukoa ollenkaan, kun koko ajan on tullut onnittelu viestejä. No, täällä on mulla synttäri, niin ihmiset onnittele minua, joka on Facebook-kaverina. Välillä on mennyt hermot, kun koko ajan tulee Facebook-ilmoitus ja välillä taas ei ole mennyt hermot. Se on vähän vaihtelevasti mennyt. Joo. Hetkone. Ei enää edes ollut yhdistettynä. Ei. Verkkoon ei saada yhteyttä. Mutta nyt saatiin. Juu. Miten mä voin ramaista? Mut joo. Näin on Facebook jo sitten muuttanut koko päivä. Kirjaimellisesti koko vitsin päivän. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä summaru. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.